No mielestäni me elämme sellaista maailmanpoliittista tilannetta ja sellaista turvallisuustilannetta Euroopassa, että meillä pitää olla toimintakykyä kaikissa tilanteissa, niin vaalien alla kuin vaalien jälkeen. Meillä on onneksi parlamentaarisessa järjestelmässä työkaluja käytössä ja vaalien jälkeenkin eduskunnalla on mahdollisuus ja puolueilla yhdessä on mahdollisuus totta kai myös vaikuttaa siihen, että toimintakyky säilyy, vaikka meillä olisi esimerkiksi toimitusministeristö käytössä. Itse pidän mahdollisena myös sitä, toki tämä ei ole tämän hetken kysymys, se on sitten vaalien jälkeinen kysymys, mutta mikäli tilanne todella muodostuisi erittäin vaikeaksi nopeastikin, niin kyllä Suomessakin on mahdollisuus muodostaa esimerkiksi yhden puolueen vähemmistöhallitus eduskunnan laajalla tuella tuoksi väliajaksi, joka sitten pystyisi toimimaan myös poliittisena hallituksena ulko- ja turvallisuuspoliittisissa kysymyksissä viemään eduskuntaa esimerkiksi esityksiä tai aloitteita hyvinkin nopeasti. Meillä on onneksi laaja yhteisymmärrys, mitä tulee ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Se on Suomen vahvuus ja uskon, että kaikenlaisiin tilanteisiin tulevallakin eduskunnalla ja puolueilla on kykyä yhdessä lähteä ratkaisuja hakemaan. Eli en ole huolissani Suomen parlamentarismista enkä siitä, etteikö asioita pystyttäisiin ratkaisemaan, mutta kyllä näihinkin tilanteisiin pitää tietenkin varautua ja on hyvä, että näistä etukäteisesti keskustellaan.